Terve vaan kaikille. Viime kerralla mun piti vielä puhua siitä, kuinka oli tuossa pari viikonloppua sitten tuolla Vihdin vahvin mies- ja naiskisoissa tuomaroimassa. Ja kisahan oli suunnattu aloittelijoille ja se oli oikein onnistunut päivä omasta mielestäni. Ja kiitos vielä Pauli Pöyhiälle siitä, että hän pyysi mua mukaan sinne ja tuomaroimaan. Oli pitkä päivä, mutta tosi antoisa. Oli kiva olla tuomarin roolissa kerrankin, kun aina ollut tietenkin kisailijan tai on joskus toimitsijanakin ollut levymiehenä, mutta pääosin tietenkin kilpailijana ollut, niin oli kiva tuomaroida ja nähdä, kun siellä miehet ja naiset pisti parastaan, niin oli tosi kiva päivä ja onnitteluni vielä kaikille kilpailijoille sijoituksesta riippumatta, että se on aina kova temppu, kun kisoihin uskaltautuu ja tosiaan pistää omaa parasta. Ja jos niitä omia ennätyksiäkin sattuu tekemään sitten kisoissa, niin aina vaan sen paremmin. Se kertoo sen, että on mennyt kisavalmistautuminen putkeen. Ja ystäväni Pia pitää semmoista voimamies- kautta treeniaiheista blogia, niin toi se on semmoinen kuin vihainenpekoni.blogspot.com, eli vihainenpekoni.blogspot.com, niin Pia on sinne tehnyt vähän omaa kisaraporttia tuolta Vihdin kisoista, niin käykäähän ihmeessä tsekkaamassa se. Sieltä löytyy valokuviakin, niin oli hyvä yhteenveto häneltä. Siirrytään päivän treeniin, eli viime viikko meni mönkää, mutta otettiin vähän kiinni sitten menetettyä aikaa. Ja tänään tosiaan mä tein tukkipunnerusta ekana liikkeenä ja mullahan oli suunnitelmissa, että 135 kiloa on se päivän rauta ja se sarjat ja toistot sitten vähän vaihteli, että mä otin ekan sarjan, tai ekan toiston ainoastaan, mä tein yhden toiston sarjan. Siinä ensimmäisenä mä tein niin sanotusti viperina, one motion liikkeellä, eli suoraan tuosta sylistä lähin punnertaa ilman jalkapotkuja. Se oli kieltämättä aika tiukka, että mä olisin halunnut, että se olisi liikkunut vähän iloisemmin, niin kuin se 132,5 kiloa, mitä mä tuossa pari viikkoa sitten punnersin, niin se ei nyt ollut niin helppoa enää, mutta ei siinä mitään. Sitten mä tein sen jälkeen muistaakseni 12, jokainen toisto maasta tein ihan jalkapotkun kanssa, se oli niinku mun toinen sarja. Ja sitten viimeisenä sarjana mä tein 13 siten, että otin ensimmäisen toiston rinnalle ja sitten siitä vielä tein 12 perään. Se oli oikein hyvä tukkitreeni. Mulla on paino kuitenkin nyt tullut taas vähän alaspäin, ainakin siltä tuntuu. Mä käyn vaan kerran viikossa puntarissa, mutta ainakin mitä katsoo naamaa ja muuta kroppaa, niin kyllä se jotain tavaraa on lähtenyt, niin siihenkin nähden niin kuin vieläkin on jotain voimaa tässä kehossa, niin mä oon tohon tukkiin tosi tyytyväinen. Ja muistin virkistämiseksi, niin siellä kisoista voi puhua, vaan tämä on tämä Finnish Open Northern Europe's Strongest Man, niin siellä on sitten tokana päivänä tämä tukkipunnerusyhdistelmä, ja ellei nyt siihen ole tullut muutoksia, niin siellä on 105, 120, 130 ja 140 kiloset tukit painoina. Ja nopein aika voittaa. Sitten mä tein farmarikävelyä ja mulla oli alun perin ajatus tässä tehdä ihan vaan noita nopeusvetoja,
Ja onneksi pysyinkin siinä suunnitelmassa, että keskitytään vaan siihen nopeuteen. Eli mä tein yhden sarjan 100 kiloa per käsi 15 plus 15 metriä ja sitten mä tein kaksi sarjaa, mulla oli 120 kiloa per käsi ja siinä taas tein 15 plus 15 metriä. Ja videoita kun katsoo, niin kyllä siinä vauhti pysyy hyvänä, että mä oon siihenkin oikein tyytyväinen. Siitäkin huolimatta, että mä oon nyt tehnyt paljon sauvakävelylenkkiä, että juoksuaskelta en ole nyt uskaltanut ottaa sen veripissi episodin jälkeen, niin sen suhteen ottanut iisimmin. Sitten mä tein vikana lajina sitten tämän yhdistelmälajin, mitä tulee olemaan Kokkolassa. Taitaa peräti, eli sekä on muuttunut lajijärjestys, mutta se taitaa olla viimeisenä lajina. Eli siellä heitetään kaksi säkkiä yli, oliko se 4 metrin riman, ja säkin taisi olla sitä 17-20 kiloa, taisi olla paino. Ja sitten sen jälkeen kannetaan sitä rautaristiin Via Dolorosaa, se painaa 140 kiloa, sitä kannetaan 10 metriä, jonka jälkeen sitten vedetään semmoista lentokoneen rengasta takaisinpäin 10 metriä. Ja tässä mulla oli ajatus tehdä kaksi sarjaa, mutta mä tein vaan yhden, koska vähän taas tuli semmoinen tenkkapoo kautta pieni pelästyminen. Kun mä otin ton ristin syliin, niin kun se paino tuohon alavatsaan, niin se vähän tuntui ikävältä. Siinä ei se nyt sattunut, mutta tosi epämukavalta ja mulla ei ennen semmoista tuntemusta ollut. Voi olla, että mä otin sen ristinkin vähän huonosti syliin, mutta mä päätin nyt jättää siihen sitten sen, että en lähde kiusaamaan kroppaa sen enempää, että se nyt meni ihan hyvin ja ne pallot, mitä mä tuossa heitin, ei ne ollut nyt läheskään sitä kisapainoa, mutta kuitenkin sain vähän sitä tuntumaa, että miten se niin kuin kokonaisuudessa menee. Todellakin pahoittelen, jos kuvakulma ei haittaa ole helvettiä. Toi Mika Siren pakkotoistosta niin laittoi tuossa aiemmin viestiä ja olisi tarkoitus hänen kanssa nyt ensi viikon keskiviikkona kuvata jotain tämmöistä lajitreenityyppistä tuolla Powerfit Vantaalla, niin odotan innolla sitä päivää, niin saa nähdä, tai te saatte nähdä sitten, kun on oikeasti ammattilainen kuvaamassa, että minkälaista jälkeä tulee, että ei ole tämmöistä karvahattu mallista matskua, mitä meikäläinen tuottaa, niin on tosi kiva, että hän pyysi tai tarjoutui kuvaamaan, niin siitä olen hänelle kiitollinen. Ja katsotaan sitten tosiaan, minkälaista matskua saadaan ensi viikolla. Mutta tässä oli tämän päivän horinat ja treenit, ja jatketaan ensi viikolla sitten ehkä vähän kevyemmin puolesta, mutta kuitenkin tehdään duunia ja koitetaan saada taas painoa vähän alemmas ja näin, ja pidetään energiatasot korkealla, tai niin korkealla nyt kuin ravinto sallii, mutta positiivisella mielellä eteenpäin ja
aina mä sanon ja nämä on niin ärsyttäviä, kun katsoo jälkeenpäin näitä omia manerismeja, mutta niistä ei pääse eroon, niin antaa olla. Mennään näillä eteenpäin ja mukavaa viikonloppua kaikille, mitä sitä vielä jäljellä on, niin palataan ensi viikolla. Boom. Se on moro.